ja tervetuloa jälleen kerran Anton vs. videon pariin. Tämänkertainen video on jälleen peliarvostelu ja nyt päästään sukeltamaan erääseen piraattileffassa tuttuun peliin. Oletko valmis pistämään palvelusvuotasi pottiin? Toki myönnettäköön, ettei ihan täysin sama peli ole kyseessä, mitä pelataan Pirates of the Caribbean elokuvassa. Siellä nyt puhutaan bluffista. Se on vähän niinku sama peli, mutta pikkainen twisti. Ja semmoista. Bluffi on mielenkiintoinen peli. Siinä yritetään niinku säilyttää omat nopat pitempään kuin vastapuolen pelaajilla veikkaamalla paljon meillä on yhteensä noppia. Pelin alussa jokaisella pelaajalla on 5 noppaa, jotka sekoitetaan ja laitetaan semmoiselle oman kupin alle piiloon. Ja omia noppia kurkkaamalla yrität vähän niin kuin arvailla paljon yhteensä on mitäkin noppalukua pelissä. Edetään semmoisella laudalla, jossa vuorotellen korotetaan veikkausta. Voi käyttää samaa numeroa, mitä edeltäväkin on sanonut, että sanoo vaan enemmän sitä numeroa. Tai sitten voi vaihtaa numeroa kesken kaiken, eli voi vaikka 2-5 ja seuraava voi sanoa vaikka 3-3 ja näin edelleen. Mutta tarkoituksen kuitenkin, että se pikkuhiljaa kasvaa se potti. Ja jossain vaiheessa joku alkaa epäilemään, että ei ole niin paljon noppia. Epäilysvaiheessa paljastetaan, mitä noppia kelläkin on ja katsotaan, lasketaan ne yhteen ja katsotaan, pitiikö veikkaus paikkansa. Jos veikkaus on täysin oikein, niin kaikki muut paitsi veikkaaja menettää yhden nopan. Jos se on vähemmän kuin mitä on veikattu, niin se, joka veikkaus menettää sen verran noppia. Jos on liikaa, niin se, joka epäili, menettää noppia. Tämän jälkeen sekoitetaan taas uudestaan nopat ja seuraava kierros alkaa. Nämä nopat on ihan tämmöisiä perusnoppia, mutta näissä on tämmöinen tähti. Ja tämä tähti on jokeri, joka tarkoittaa siis sitä, että jos veikkaataan vaikka 5, niin tämä tähti lasketaan myös niihin 5 mukaan. Tähteä voisi myös veikata pelkästään, eli siellä on niitä omia kohtia, jos haluaa pelkkiä tähtiä veikata. Siinä oli oikeastaan niin kuin pähkinänkuoressa, miten bluffia pelataan. Pieniä sääntöjä siellä sun täällä löytyy, mutta että ei oikeastaan tuon kummoisemmat ohjeet tarvii. Että tiedät suurin piirtein, miten tätä peliä pelata. Kokeilen vähän uutta tyyliä arvostella bluffia. Edelleen käytän niitä 10 arviokriteeriä, mitä on aikaisemmissakin arvostelussa käyttänyt. Mutta sen sijasta, että puhuisin niistä niin kuin samassa järjestyksessä, niin ajattelin, että olisi ehkä mielenkiintoisempaa, jos ryhmittelisin ne niin kuin arvoasteikon mukaisesti. Eli aloittaisin siitä, mikä on saanut huonommat arvostelut näistä kriteereistä, ja sitten lopettaisin siihen, mikä on saanut parhaimman arvostelun. Ja mielenkiinnolla kuulisin, että mitä oot mieltä tämmöisestä muutoksesta, eli voit kommentoida vaikka tuohon alas tai pistää mulle viestiä, niin tiedän, että minkälaisen palautteen tää saa. Ajattelin, että se olisi mielenkiintoa ja vähän niin kuin helpottaisi hahmottaa sitä kokonaiskuvaa, että mikä toimii ja mikä ei toimi tässä pelissä. Aloitetaan 1 pisteen kategoriasta, ja harvoin anna millekään pelille 1 pistettä jostain kategoriasta, mutta tämä peli saa 1 pisteen sen teeman käytöstä, sillä se on aika olematon tämän teema. Siis ei ole juurikaan teemaa, siis heitetään noppeja ja bluffataan toinen toista. Ajattelisin, että tämä on vähän niin kuin semmoinen hyvä luuranko, josta puuttuu niin kuin liha ympäriltä. Jos tässä olisi joku piraattiteema, niin varmasti olisi mielenkiintoisempaa eläytyä tähän peliin ja niin kuin, olisi ehkä varmaan helpompi myydä, mutta eipä juuri teema ole, eli siksi 1 pointsi. 2 pisteen kategoriat ovat tälle vaan ainoastaan ainutlaatuisuus, koska tämä on vähän tämmöinen peli, jossa on niinku, että tämän on nähnyt ehkä jossain muuallakin. Toki tämä voitti 93 palkintoja aikoinaan, eli sai sen halutun lasten Spiels-palkinnon. Ja näköjään 2006 on tämä kyseinen boksi voittanut jotain ruotsalaisia palkintoja, mutta että ymmärsin, että tästä on myöskin ollut semmoinen niinku perinnekorttipeli, jota on niinku aikoinaan pelattu, jota lautapelioppaassa oli mainostettu. Toki tämä on ihan toimiva peli. 3 kategorioita, niin ensinnäkin on syvyys ja sitten myös siis strategia. Ja siitä syystä laitoin 3, koska tämä on yllättävän mielenkiintoinen peli siinä, että jos sulla on vaikka huonot nopat, ei ole mitään pareja tai tämmöisiä, niin sillä voi yllättävän hyvin pelata. Ja sitten vaikka olisi niin kuin hyvät nopat, niin sitten että miten sen niin kuin vakuutat muita, että se et niinku heti paljasta, mitä sinulla on, koska jos muut tiedostaa, että sinulla on tiettyä noppaa paljon, niin se saattaa niinku heidän peliä helpottaa. Ihan mielenkiintoinen semmoinen, niinku, että miten bluffaan, mitä puhun totta, tyyppistä pelaamista, niin hauska peli. Toki se vähän niinku alkaa toistamaan itseensä, kun on pelannut monta kertaa, mutta että niinku helpot säännöt, mutta vie kuitenkin aika syvään niinku mielentilaan, kun lähtee miettimään,
millä tavalla voisi fiksusti pelata. Vaikka kyseessä on noppapeli, niin annan tuuritekijästä kuitenkin 3 pistettä. Se on yllättävän niin kuin hallittavaa, ei loppujen lopuksi haittaa, että onko hirveästi hyviä noppeja tai huonoja noppeja, koska niillä voi pelata, niin kuin äsken sitä höpöttelin, mutta toki huonona meihänä niin saata tipahtaa melkein heti alussa, että jos vaan huonosti veikkasit, vaikka se on niin kuin todennäköisyyksien puolesta olisi todennäköistä, niin saattaa niin kuin saattu tosi niin kuin räikeitä niin kuin vääriä heittoja ja saattaa pelin loppua äkkiä, eli siinä mielessä vähän nihkeä, mutta että kuitenkin 3 siitä. Komponenttilaadusta annan myös 3. Tämä laatikko ja sen kuvitus on kyllä ihan 1 arvosta, mutta se jotenkin toi, tämän niin kuin nopat, kupit, kaikki on niin kuin toimiva setti, eli ihan niin kuin semmoinen 50-50 pakkaus. 3 pistettä. Ja näin ollaan jo 4 pisteen kategoriossa, ja näistä ensimmäisenä mainittakoon vuorovaikutus. Tosi hyvä peli illanviettoihin, helppoja vuoroja, nopeita kierroksia. Siis miksei tämä 5 saa johtuu siitä, että tässä on niin kuin se pudotuselementti, josta en tykkää. Tosi nihkeetä on, jos putoat vaikka 6 hengen pelissä, eli niin kuin joudut katsomaan vierestä, kun muut pelaa. Mutta tämä on kyllä nopea peli, eli periaatteessa ei haittaa, että jos putoaa aika aikaisessa vaiheessa. Uudelleen pelattuudella anna myös 4 pistettä, koska tämä on nopea pelata. Helpot säännöt, Ukinkin kanssa on tätä pelannut, eli uusiakin ihmisiä on helppo saada tähän mukaan. Ja semmoinen niin kuin aika kestosuosikki, mitä niin kuin nopeita kasuaalipeleille pelaa, niin yleensä se on tämä, koska se on niin uudelleen pelattava. Alkaa kuitenkin toista itseään ja se pudotuspelielementti saattaa joitain ihmisiä työntää pois, niin siksi en anna 5 tälle. Hauskuustekijällekin annan 4 ihan sen takia, että tämä on oikeasti niin kuin mukava peli pelata ja on paljon hauskoja hetkiä ollut. Ja tämä kun on niin yksinkertainen pelata, niin tätä just voi silleen niin kasuaalisesti illan istuessa tai jossain niin pelata. Ja tämä on niin helppo neuvo ja hauskaa jo tämmöinen niin yhdessä bluffaaminen. Bluffielementti on ihan toimiva ylipäätänsä, niin tässä se jotenkin niin on nostettu erityisesti. Kuitenkin harmi toi tiputusjuttu, koska se vie pois hauskuudesta. 5 pisteen kategoria on vielä, ja tää saa säännöistä 5 pistettä. Helpot ohjeet, yksinkertaista pelata, menee ehkä 5 minuuttia kun neuvot pelin, mutta erityisesti tää sääntövihko saa 5 pistettä. Täällä on tosi hyvin pistetty niin kun kuvioilla ja jopa ihan vinkkejä annettu, miten pelata, niin yllätyin tämmöiseksi massapeliksi, että miten niin kun yllättävän helpot säännöt ja hyvin kirjoitetut säännöt tässä on, eli en niin kuin nähnyt mitään ongelmaa siinä. Harmillisesti huomaan, että uudessa painoksessa, joka on tullut 2015-16 Ravensburgerilta, niin siinä on huonommat jotenkin laatu näissä säännöissä kuin taas tässä Algan versiossa. Ja sitä voi käydä tsekkaamassa sitä versiota esimerkiksi Tuomon tekemällä videolla. Laitan tuohon linkin, missä nyt onkaan se iPallor. Eli bluffi onnistuu saamaan 29 pistettä, joka ei ole kyllä hirveän kummoset pistet, mutta vähän yli kyllä puolen välin, eli paremman puolella kuin miinuksen puolella tämä peli. Jos kiinnostaa nähdä, miten tämä arvioituu muihin meikäläisarvosteluihin nähden, niin käy kurkkaamassa mun nettisivut. Siellä on tosiaan niin kuin taulukkona pistetty nämä kategoriat, niin voitko vähän nopeasti nähdä numeraalisesti, miten on niin kuin arvioitu. Tämä on kyllä semmoinen peli, jota suosittelen semmoisille niin kuin perheille tai muille, jotka etsii semmoista helppoa, nopeeta illanistujaispeliä. Vähän semmoinen fillerimäinen peli tosiaan kyseessä, eli ei niin kuin koko illaksi varmaan tästä riitä viettoa, mutta että voisin hyvin kuvitella, että illan alkuun tai loppuun, että jos haluat jonkun nopeen kevyen pelin metsästään, niin tässä on ihan toimiva semmoinen. Ja tosiaan niin kuin sanoin, sitä Ravensburgerin versiota on saatavilla, esimerkiksi lautapelit.fi, mikä myy sitä edelleen, ja muuten on tosiaan täysin samanlainen, toi lauta on vähän erilainen, ja noin säännöt on vähän oudosti laitettu, mutta että nopat ja kupit näyttää täysin samalta kuin tässä Algon versiossa. Hei, mahtava homma, että jaksat vielä katsoa videota. Ja tilaa ihmeessä kanavaa, jos kiinnostaa enemmänkin tähän tämmösiä, koska se on minulle selkeä viesti siitä, että tämmönen materiaali sinua kiinnostaa. Vaikka meillä on nyt työt alkaa, niin yritän edelleen viikoittain arvostella jotain peliä. Ja minulla on tosiaan ollut tapana aina keskiviikkoisin arpoa se, mitä arvostelen. Mutta nyt ajattelin kuitenkin ajan säästämiseksi, että arvon sen pelin nyt tämän videon lopussa, jotta aina seuraavalle videolle on tarpeeksi aikaa sitä väsätä. Jos haluat jonkun tietyn pelin, että arvostelisi, niin pistä tuonne kommenttia alle, niin me tiedän siitä, että mikä sinulta kiinnostaa ja yritän tosiaan sen saada mukaan arvosteluun. Jossain vaiheessa jopa ehkä kaikki pelit saataisiin arvosteltua. Käytän bluffin noppia siihen, että mikä peli pääsee ensi viikolla arvosteluun. Ja nyt tässä näette 4 vaihtoehtoa, joita on ehdotettu aikaisemmin. Ja täällä oli 5.
Skythe, mutta Skythe on tosiaan kirjastosta lainattu ja se pitää palauttaa jo ensi viikolla, niin siinä mielessä ajattelin, että en nyt ota sitä, koska tosiaan arvostelin niitä pelejä, joita niin kuin omistan, jotta on niin helpompi. Täällä on tosiaan vaihtoehtoina on Through the Ages, 8-Minute Empire Legends, Samurai Gardener ja Village. Arvonnaan sillä tavalla, että heitän näitä noppia ja sitten lähden tästä laskemaan vuorotellen ja katsotaan, että mihin kohtaan pysähtyy. Aloitan tosiaan tuosta Through the Ages-pelistä laskemisen ja katsotaan, mihin lopputuloksen päädytään. Ja tähti on tosiaan kutonen tässä pelissä, eli täällä on siis 18.24, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ja 24. Village, jota on niin kuin myöhäisemmäksi ehdotettu tai uusimpana ehdotuksena tullut näihin valintoihin, niin pääsee saman tien sitten ensi viikolla arvosteluun. Ei ole lisäriä hankittu tähän peliin, ihan peruspelistä päässään puhumaan. Ja jos kiinnostaa tulla tsekkaamaan, minkälainen on Village, niin suuntaappa katseesi ensi viikolla tälle kanavalle. Ja tilaa ihmeessä, jos kiinnostaa nähdä heti, milloin se tulee julki. Ei muuta kuin moro! Moro!